Hasaa kaikki Kritski-maniaksit, minä olen te Kritski ja vuorossa on nyt 500 subaajan ja 8-vuotissynttäreiden kunniaksi pientä spesiaalia. 2 vuotta ollaan oltu YouTubessa tekemässä videoita, soapani-spesiaaleja. Let's play-videoita, niin nyt tehdään sitä jotain ihan muuta. Nyt mennään oman mukavuusalueen ulkopuolelle ja se kiitoksia tosi paljon teille. Kiitoksia tosi paljon teille, että olette olleet mukana. 500 supea, se on iso määrä, se on todella iso määrä. Ja kasvu näyttää olevan edelleen. Mutta nyt jotain ihan muuta. Mennään oman mukavuusalueen ulkopuolelle. Nimittäin. Masterchef, Top Chef, Hell's Kitchen. Tämä on Kritskimanian kauhukeittiö. Vuorossa on porkkanakakku. Ja kun porkkanakakusta on kyse, tarvitaan porkkanoita. Se ensin kuoritaan ja sitten raastetaan. 4-5 kappaletta on erittäin hyvä määrä tähän porkkanakakkuun. Ruoan laittamisessa on erittäin tärkeää, että ettei menetä malttia. Saatana! Perkele! Ja kun olet saanut porkkanat raastettua, seuraavaksi pitäisi vaahdottaa munat ja sokeri keskenään. 4 kananmunaa ja 3 desiä sokeria, ne ovat oikein hyvät määrät tähän kohtaan, ei säästellä. Mitä? Ei kuulu! Samalla kun vatkaat munia ja sokeria, laita uuni päälle 175 asteeseen. Ja kun olet lopettanut vatkaamisen, aika siirtyä jauhoseoksen tekemiseen. Ja kun puhutaan jauhoseoksesta, niin siihen tarvitaan todellakin jauhoja. Jauhoiksi käytetään ihan perinteisiä vehnäjauhoja. 4 desilitraa riittää. Sitten sinne sekahan laitetaan 1 teelusikallinen soodaa, 3 teelusikallista leivinjauhetta, 1 teelusikallinen vaniljasokeria ja 2 teelusikallista kanelia. Ongelmana tässä voi olla se, että purkit eivät välillä aukene tai jauhoja menee lattialle tai suuhun. Jos menee suuhun, niin älä tukehdu. Se ei ole terveellistä. Tän, kun jauhoseos on tehty, voimme jatkata seuraavaan vaiheeseen. Seuraavaksi pitäisi sulattaa voi. 100 grammaa voita, oikeaa voita, ei kissin rasvaa. Sitten se laitetaan mikroon sulamaan. Lisää pikkuhiljaa jauhoseosta munasokerivaahtoon. Sitten pitäisi muistaa ottaa voi sieltä mikroaaltouunista ja lisätä sekaan. Porkkanakakku ei ole porkkanakakku ilman porkkanaa. Lisää raaste sekaan ja sitten sekoitat se taikina kunnolla. Sitten tulee miesten lempivaihe eli voitelu. Voitele vuoka ja muista vähän silottaa korppujauhoja päälle, ettei kakku jää vuokaan kiinni, kun sen ottaa uunista. Kun vuoka on mahdollisimman liukas ja voideltu, lisää taikina vuokaan. Laita taikina vuokaan tasaisesti ja sen jälkeen lämpimään uuniin. Jos sinulla on munakello, laita se pirisemään noin 40-50 minuutin kuluttua. Sitten on aika chillata, vaihtaa striimi päälle, lukea akuankka tai sitten vahdit kakkua uunin edessä erittäin tärkeän näköisenä. Ja nottaapa kakku ei pala poroksi, muista ottaa se uunista pirisemisen jälkeen. Muista huitoa palohälyttimen alla, notta se ei huuda.
Seuraavaksi laita kakku jäähylle, että se jäähtyy kuorrutusta varten. Kuorrutukseen 50 grammaa oikeaa voita. 150 grammaa koskenlaskia, sitten 1,5 desiä tomussokeria, 1-2 lusikkaa vaniljasokeria ja sekoita keskenään. Hae kakku jäähyltä ja levitä kuorrute kakun päälle. Sen jälkeen kakku jää kaappiin letkeksi jäähtymään ennen tarjoilua. No niin, ja tässä tää meidän porkkanakakku nyt sitten on. Ja kuten huomaatte, niin täällähän on käynyt hiiri. Täällä on käynyt emäntä verottamassa. Näköjään on maistunut, kun tollanen pala on lähtenyt matkaan. Mutta nyt me testaamme, mistä tää avautuu. Täällä. Noin. Miltä tää maistuu? Tänhän voi siis ihan sitten, miten itse haluaa koristella, että sinne saa laittaa kaikenlaista härpäkettä. Härpäkettä päälle me laitettiin vähän pähkinää tohon, niin. Mut siihen saa sitten ihan mitä itse haluaa päälle laittaa koristeeksi. Katsotaan, tosta nyt pieni palanen. Noin, ja maistellaan, miltä tää maistuu. Todella hyvä. Todella hyvin onnistunut. Kauhu porkkanakakku. Helskitsenin Hirsimäen Kritskin kauhukeittiö toimi. Porkkanakakun ohje sitten tulee tonne descriptioniin ja sieltä sitten saa tsiikata, mitä kaikkea ainesosia sinne on laitettu. Kiitoksia tosi paljon katsojat. 500 supajaa, se on älyttömän hieno määrä. 2 vuotta YouTubettamisessa on myöskin älyttömän pitkä aika jo ja lisää on luvassa. Todellakin lisää on luvassa. Jatketaan tästä seuraavien videoiden parissa. Minä jään nyt syömään tämän kakun tästä. Se on kyllä varmaan aika äkkiä jo mennyt sitten. Nähdään seuraavissa videoissa. Morjesta, moi! Mm-hmm.